Pukki kiusaa, anteeksi vaan. Tässä lukee Elmolle. Se on tuo tänne sohvalle. Laitas tänne sohvalle. Niin, mutta sieltä tulee lisää. Jakaa kaikki. Sunhan piti auttaa. Sitten jos tulee näille muille, niin Eelille. Kato sitten siellä. Oho, toivottavasti ei mennyt. No nyt ei mennyt. Lauralle. Hyvä joulua. Meneekö Sulo auttaa kanssa? Eelille hyvää joulua. Vietkö Eelille? Ja sitten siinä on kato pukki. Kuva. Avataan. Avaa, siellä on pienet sormet ja saa siellä. Kiva. Vaari tulee jauhtamaan. Kiva joo. Me löytyisikö täältä Sulolle pakettia ja... Hyvää joulua. Onks toi Hennalle? Sinulle? Hennalle. Hennalle. On se Hennalle. Kuka on ollut noin kelttikä noin paljon lahjoja? Lauralle. Yes, Lauralle. Kiitos Sulo ja Kiitos. No. Eelille. Hyvää joulua. Ottana. Hyvää joulua. Elmolle. täällä on. Lukeeko se? Siinä on Sulolle. Sulolle. Ole. Oi, Sulokin saa. No niin. Laita omaa Avaatko nurkkaa. siellä sillä aikaa siitä pukille siitä? No niin. No nähdään.